Sieltä aerosoli rupeaa purkautumaan. Ja sammute on purkautunut noin 5 sekunnissa. Ja nyt se sitten sen 30 sekuntia siellä pystyy vaikuttamaan, ja 30 minuuttia pystyy vaikuttamaan ja hoitaa hommansa. Ja tää on. Ja tässä oli kyse aerosoli sammutteesta. Eli tässä estokatkappale suola, että voidaan päästä sisään. Tohon kohtiin ei mennä sisään, mutta tämän toiseen mennään. No. Eli jos nyt tässä sen aikaa, kun tuolla niin kerrotaan vähän eroja, niin huomaatte siinä, että sammutteen purkaus aerosolissa on nopeampaa kuin Inergenillä. Eli siellä vientipurkaus on menossa 2 minuutin purkausaika on. Ja sitten aerosolissa ei tarvita putkistoa, niin kuin tässä kaasusammutusjärjestelmässä. Ja sitten siellä ei tarvita paineentasauspeltejä, kun se ei muodosta mitään ylipainetta.